Rauhaa kaikille. Rauhaa. Olette runsaslukuisesti tulleet paikalle. Kyllä. No se ei minua haittaa yhtä. Oli vähän tai paljon, niin Jumala on kiinnostunut jokaisesta. Jo aiheena on siemen. Luukkaan evankeliumin 8. luvun alussa sanotaan, että siemen on Jumalan sana. Ja siemen itsessään, mä oon aina sanonut, en tiedä onko täällä, voinut sanoa viime vuonna, että se on Jumalan high-tech-tuote. Se on huipputuote siemen. Ja siihen ei ihminen pysty. Mulla ei nyt tässä ole siementä, mutta näissä appelsiineissäkään täällä ei niistä tunnu enää siemeniä olevan. Mutta siemenessä, muistan jo kouluajalta, että siemenessä on alkio sisällä. Ja sitten siinä on pieni juuri, aivan olematon. Siemenkin on sentin kaksi, niin sen täytyy olla todella pieni. Ja sitten pieni lehti, ja niillä oli nimenä ainakin siihen aikaan sirkkajuuri ja sirkkalehti, en tiedä onko se muuttunut. Ja sitten on se eväs, eli ravinto. Ja siemen on siitä ihmeellinen, että siinä on jo uusi elämä valmiina. Kun siemenen tehtävänhän on tuottaa uusi elämä, ja kun siemen sitten heitetään maahan tai kätketään maahan, ja sen kuori siellä mätänee, se siis kuolee, se siemen. Se heitetään maahan kuolemaan. Niin siinä on valmiina jo uusi elämä. Ja se sieltä kuoresta, kun se pehmenee ja mätänee, niin se juuri, pienen pieni juuri lähtee alaspäin ja se pienen pieni lehti nousee ylöspäin. Ja sitten kun se siitä mullasta sen päälaki alkaa näkymään, niin me tiedetään, että nyt se on alkanut itään. Ja tässä sanottiin, että se on Jumalan sana. Ja sanasta sanotaan Johanneksen evankeliumin alussa, että sana oli alussa Jumalan tykönä. Sana oli Jumala. Hän, ja sitten tullaan persoonapronomiini hän. Se siis on Jumala, joka tulee lihaksi tähän maailmaan. Hän on se siemen. Nyt mä oon joskus, tai en mä muista, kun mä keltään kysynyt, mulla on ajatus kysyä joltakin ihmiseltä, että kun sun elämässä täällä alhaalla päättyy, onko sulla jo valmiina sisällä uuden elämän alkio? Vai käykö niin, että kuolee eikä tule mitään? On vain tyhjää. Ja siemen opettaa tätä. Jumala on sen näin säätänyt. Ihminen ei kykene tähän, vaikka se samat aineosaset kasaisi vaikka mihinkä muotoja, koittaisi antaa sähköiskuja ja vaikka minkälaista säteilytystä ja muuta, niin elämää siitä ei synny. Se ei saa elämään millään minkään näköiseen pieneenkään vehnäjauhon nippuun, mistä ne sitten niitä on yrittäneet tehdä, nimittäin sitä on koitettu tehdä menneenä vuosikymmeninä. Niin tämä siemenen tie, se sitä tapahtuu koko ajan kaikkialla maailmassa. Että siemeniä kylvetään ja jokainen kylväjä tietää, minkä tähden ne sinne heitetään. Se on ihan niin kuin päivän selvää kaikille. Jos et kylvä, ei ole mitään, mikä siellä kuolee ja sieltä ei nouse maasta yhtään mitään ja siitä on meidän ravintomme kiinni. Me kuolla kuksahdettaisi tänne, jos ei jatkuvasti kylvettäisi siementä. Mutta tämä Jumalan siemen, täällä Johanneksen evankelin 12. luku sanotaan tällaiset sanat, jotka ihmeellisellä tavalla kuvastaa, että hän, joka luomakunnan loi ja siemenenkin suunnitteli, itse kulkee siemenen tien. Maailmassahan on tällä tavalla, ihmiset ajattelee näin, että elämä on ensin ja sitten tulee kuolema. Mutta Jumalan valtakunnassa se menee toistepäin.
ensin on kuolema ja sitten on elämä. Ne menee ihan toistepäin. Ja se elämä alkaa ristiltä kuolemasta. Ja sieltä tie vie haudan kautta uuteen ylösnousemuselämään, joka on sitten jo elämä, johon kuolemalla ei ole enää valtaa. Mutta täällä Jeesus sanoo nämä sanat. Kun hänen hetkensä lähestyy, niin siellä Filippuksen luo 12. luku jakeessa 20 sanotaan näin, että siellä oli muutamia kreikkalaisia niiden joukosta, jotka tulivat ylös juhlaan rukoilemaan. Nämä menivät Filippuksen luo, joka oli Galilean Betsaidasta, ja pyysivät häntä sanoen, Herra, me haluamme nähdä Jeesuksen. Filippus meni ja sanoi sen Andrealle, Andreas ja Filippus menivät ja sanoivat Jeesukselle. Mutta Jeesus vastasi heille sanoen, hetki on tullut, että ihmisen poika kirkastetaan. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos ei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, niin se jää yksin. Mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Nyt me nähdään, että missä Jeesuksen tähtäinpiste on. Ihmiset eivät käsittäneet, mitä oli tapahtumassa, mutta Jeesus tarkalleen tiesi, että pelkästään hänen näkemisensä ei auta. Ellei hän ensin, niin kuin hän tässä sanoi, että jos nisun jyvä ei putoa maahan, jos viljelijä ottaa siemenet ja pistää ne johonkin laariin, missä niitä säilytetään, pitää niitä vuodesta toiseen siellä vaikka 10 tai vaikka 100 vuotta. Siellä ei tapahdu yhtään mitään. Jokainen siemen on yksin. Ja ennen kaikkea Jeesuksen elämässä, jos hän on taivaasta maan päälle lähetetty siemen, jossa on elämä. Johanneksen evankeliumissa sanottiin, hänessä oli elämä. No mitä on ihmisessä? Tuolla kadulla ja kaikkialla, missä ne kävelee. Heissä on kuolema. Ihminen on kuollut synteensä matkalla iankaikkiseen kuolemaan. Mutta hänessä oli elämä. Mutta kuolemallahan ei ole mitään otetta siihen, joka on synnitön. Ei minkäänlaista. Ja kun elämä, siitä hetkestä lähtien, kun Jeesus Johannes kastoi ja kastoi hänet ja sitten hänet täytettiin pyhällä hengillä ja hän aloitti toimintansa. Aina siihen hetkeen saakka, kun hänet otettiin kiinni ja naulattiin ristiin, niin hän oli yksin. Joku voi sanoa, että eikös kansa joku piirittänyt häntä kaiken aikaa. No piiritti, mutta kukaan ei voinut tulla yhdeksi hänen kanssaan. Ei syntinen ja pyhä voi koskaan yhtyä. Ei pimeys ja valkeus voi yhtyä, pyhä ja epäpyhä. Kuolema ja elämä. Ei ole olemassa mitään sellaista yhdistelmää niistä. Niin tämä Jeesuksen sana, että jos se ei putoa maahan, mutta ei mennyt kauaa näistä hetkistä, kun se putosi maahan. Hänet otettiin kiinni. Naulittiin ristille ja sitten tapahtuu se valtava ihme, että hänen päällensä sälytetään meidän syntimme. Hänet tehdään synniksi. Ja vain synnin yhteydessä voidaan puhua kuolemasta. Ei missään eikä koskaan muuten. Ja nyt kun Jeesus on tehtynä synniksi, hän siis putoaa niin kuin siemen tässä maahan. Ja käy kuolemaan. Niin siinä sanotaan, mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Nyt kun meidät tehtiin yhdeksi ristillä, meidän syntimme sälytettiin hänelle. Ja sitten hän vastaanottaa sen, mitä on synnin seuraus, kirous, tuomio ja kuolema. Ja lopulta hän antaa henkensä, hän kuolee ja sitten menee alas tuonelaan ja sitten kolmantena päivänä hänet nostetaan ylös. Ja sen jälkeen ylösnousemuksen kautta meidät vanhurskautetaan. Ja täällä sanotaankin Pietarin kirjeen ensimmäisessä luvussa näin, että
tuo elämä, joka oli Jeesuksessa, se lahjoitetaan myös meille, jotka uskomme häneen. Täällä sanotaan näin. Ensimmäinen Pietarin kirja, 1:23. Te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä, Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Uudesti syntyminen on aivan valtava ihme. Että meihin tulee sama elämä kuin mikä on Kristuksessa Jeesuksessa. Sen suuntakin sanotaan, että olette uudesti syntyneet ylhäältä. Ja tässä Pietari sanoi, että olette uudesti syntyneet katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Ja semmoinen ihminen, joka on uudesti syntynyt, niin hänessä on uuden elämän alkio, jos nyt käytetään tätä siemenvertausta. No sillä alkiolla on nimikin. Paavali sanoi Galattalaiskirjassa, että en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Ei siis vain täällä jossakin kirjassa tai kirjoituksissa, vaan se elää hänessä. Ja sitten hän sanoi, että en enää elä minä. Jotakin on kuollut ja jotakin on syntynyt uutta. Ja se on uudesti syntyminen, jolloin Jeesus ristillä kuollut, haudattu ja kuolleista ylös noussut Jeesus muuttaa asumaan ihmissydämeen. Se on uudesti syntymistä. Ja sen aikaan saa Jumalan sana siemen, jossa on tuo elämä ja sitten se tuo elämän myös meille. Ja nyt kun se elämä on täällä sisimmässä ja sitten kun tulee meidän hetkemme, katsotaan vielä se tuossa korintolaiskirjasta, että mitä siinä sanotaan, korintolaiskirjan 15. luku. Ja siellä viitataan tähän. Minusta on niin hienoa, kun käytetään näitä maanviljelykseen liittyviä termejä täällä. Mutta joku ehkä kysyy, millä tavoin kuolleet heräjävät ja millaisessa ruumiissa he tulevat? Sinä mieletön, se minkä kylvät, ei virkoa eloon, ellei ensin kuole. Ja tämä on se siemenen tie. Tämä tietää jokainen. Ja kun kylvät, et kylvä sitä vartta, joka on nouseva, vaan paljaan jyvän. Nisun jyvän tai minkä tahansa muun. Mutta Jumala antaa sille varren sen kaltaisen kuin tahtoo ja kullakin siemenelle sen oman. Ja sitten sanotaan täällä, että jakeessa 42. Niin on myös kuolleiden ylösnousemus. Kylvetään katoavaisuudessa, nousee katoamattomuudessa. Kylvetään alhaisuudessa, nousee kirkkaudessa. No mehän olemme vielä täällä katoavaisuudessa ja alhaisuudessa. Ja täällä tehdään tätä kylvötyötä. Istutetaan Jumalan sanan siemeniä. Siitä on monenlaista kylväjää Herran työtovereina. Ja kun se otetaan Jumalan sanasta sellaisena, kun se on täällä Jumalan sanan siemenlaarissa ja sieltä sitä sitten kylvetään ihmissydämiin, niin siinä siemenessä on valmiina se, mikä sitten nousee, koska täällä sanotaan, että kylvetään katoavaisuudessa ja sitten tulee se hetki, jolloin se nousee, mutta se ei ole tämän elämän aikana. Sitten kun me tästä ruumista erkanemme, tämä ruumis lihoinen ja luinen ja kaikki ne jää tänne. Mutta kun se on täällä valmiina se alkio olemassa, niin sitten se tulee näkyviin, se nousee katoamattomuudessa. Ja tämä on semmoinen valtava ihme, kylvämisen ja niittämisen ihme ja tämän siemenen ihme. Mutta tämä siemen ei ainoastaan synnytä uutta elämää, se myös ylläpitää sitä. Nythän me täältä heti, kun me uskoon tullaan ja saadaan tämä uusi elämä sisimpäämme, niin että meidät heti täältä nypätään ylös. Vaan me voimme olla täällä vuosikymmeniäkin. Ja Jumalan sana myös ylläpitää
uskoa. Se synnyttää elämän ja sitten se ylläpitää sitä synnyttämänsä elämää. Pietarin kirjassa sanotaan tämmöinen asia. Mehän emme täällä siis vailla näkemisessä. Nytkin kun me näitä asioita tältä Jumalan sanasta luemme, niin me luemme mitä on kirjoitettu. Me emme näe näitä asioita luonnollisin silmin. Pietarin kirjassa sanotaan tällä tavalla, että häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Minultakin on muutaman kerran kysytty, että oot sä nähnyt se, josta sä puhut? No mä oon joutunut vastaamaan, että en ole nähnyt. No mitä sä sit siitä puhut? Maailma vaeltaa näkemisessä. Kaikki, mikä voidaan nähdä, on muka todellista. Ja mitä ei voi nähdä, niin se on sitten science fictionia ja luuloa ja kuvitelmaa ja uninäkyjä. Se ei ole mitään todellista maailman ihmisen, jos hän ei näe. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe. Nyt siinä on tuo pieni nyt-sana. Siis se viittaa aikaan ja ajan kulumiseen. Tulee hetki, jolloin aika täällä alhaalla päättyy ja sitten me näemme hänet. Ja riemuitsette, se vielä sanotaan, ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla. Näissä yhteisissä kokoontumisissahan mehän kaipaamme ja kaipaisimme sitä, että me voisimme jo saada niin kuin kottia, niin kuin sanonta kuuluu, tulevasta. Riemuita jo siitä, mikä on vasta edessä päin. Vähän etumaksua, niin kuin sanonta kuuluu. Kaikki kaipaisi sitä. Ei mitään kuivaa kokousta, pelkkää teoriaa, vaan että ne tulee eläväksi ja todelliseksi. Mutta Jeesuksen päivinä hän oli, ja apostolien päivinä, siellä oli muutamia satoja henkilöitä, jotka oli nähneet Jeesuksen hänen kuolesta nousemisensa jälkeen. Mutta sitten he yksi kerrallaan kuolivat ja sitten sen jälkeen ei ole enää niitä, jotka ovat nähneet hänet. Ja nyt meillä on tämä Jumalan sana, sitä me kylvämme ja se synnyttää uskon. Mä oon kirjoittanut tähän itselleni, kun tuota uskon määritelmä on, no sehän on hebrealaiskirjassa, niin että usko ei koskaan odota näkevänsä ennen kuin se uskoo. Me haluaisimme nähdä ja sitten sanoa, että no nyt mä uskon, mutta eihän siihen enää mitään uskoa tarvitse sen jälkeen, kun sen on nähnyt. Usko, kun se Jumalan sana synnyttää jossakin uskon, niin ei hän tarvi nähdä enää sitä asiaa. Se on niin todellinen, se valloittaa sisimmän, että ihminen saattaa sen varassa vaeltaa täällä alhaalla. Noasta sanotaan, että hän sai ilmoituksen Jumalalta siitä, mikä oli tuleva. Ja kuinka kauan hän jaksoi sen ilmoituksen varassa rakentaa sitä arkkia? No siitä on niitä nyt lukuja, se 120, mutta joku sanoi, että ei se nyt niin pitkä ole, mutta yhtä kaikki. Kuitenkin niin kauan, että hän sai sen arkin valmiiksi. Ja hän varmaan sai vastustusta ja ivaa, kun hän rakentaa arkkia kuivalle maalle. Mutta hän sai voimaa siitä ilmoituksesta, jonka hän oli ylhäältä saanut. Ja sen tähden mekin kokoonnutaan tänne Jumalan sanaa kuulemaan ja lukemaan ja itsekin sitä luetaan. Ja sitä pitäisi suorastaan märehtiä, että siitä saa vähän niin kuin voimaakin. Ei vain jotain kuivaa, puuduttavaa lukemista, josta ei irtoa mitään. Vaan että siitä saadaan niin kuin ruuastakin ravintoa. Nimittäin tämä kysymys, minkä takia mä tämän Jumalan sanan siemenen aikanaan tullut tämä aihe mieleen, niin oli kysymys tästä, että kun me täällä alhaalla voisimme saada todistuksia Jeesuksen ylösnousemusvoimasta. Ja yksi ylösnousemusvoiman ilmeneminen on se, että sairaita parantuu. Vielä sellainen asia tästä sairaiden parantumisesta, että syntinen ihminen ei voi ottaa kantaakseen toisen syntisen sairauksia. En tiedä, koskaan tähän pysähtynyt. Eikä voi ottaa toisen syntisen syntejä omalle kontolle, niin kuin Jumalan edessä. Siihen ei pysty.
vaikka kuinka mietit sitä asiaa. Mutta synnitön pystyy, ja minun ymmärrys ei siihen kyllä ylety, mutta niin on kirjoitettu. Mä oon sitä monta kertaa miettinyt, miten ihmeessä ne siirretään. Mutta se on Jumala sen tietää, miten ne siirrettiin. Hän profeetan kautta ilmoitti jo satoja vuosia etukäteen. Se on siis jumalallista todellisuutta, vaikka meidän ymmärrys tulee paljon perässä. Niin täällä Jesajan kirjassa luen sen vielä. Täällä on oikein sellainen todella hyvä Jumalan sanan siemen. Tämä Jesaja 53. Kun siellä sanotaan tällä tavalla, että hän oli ylen katsottu ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi. Siinä on mennyt aikamuoto. Siinä ei sanota, että kantaa, vaan kantoi. Se on siis yhtenä historian hetkenä tapahtunut. Kaikkien kaikki sairaudet on kannettu. Ja Pyhä Henki sitä valaiskoo voimalla, miten se kaikki on tapahtunut. Ja että se tulisi julki täällä maitten päällä. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Nyt kun me kuullaan, mitä Jumala sanoo sairaudesta ja sen kantamisesta, niin täytyisikö meidän nähdä luonnollisin silmin se hetki? Vai riittääkö se meille, että Jumala antaa ilmoituksen siitä asiasta? Uskon kautta. Usko odottaa vain Jumalan sanaa. Ja kun se sen saa, se pitää siitä kiinni. Näin siis Raamatussa me nähdään. Ja nyt, jotta sairaat parantuisi, niin eikö siihen tarvita vähän kylvää siemeniä? Vai meneekö se ihan tuosta vaan kylmintään? Ilman mitään kylvötyötä. Tai pyhällä hengellä täyttyminenkin. Jos ei missään puhuta pyhällä hengellä täyttymisestä ja niistä lupauksista, ja niitä ei niin kuin kylvetä ihmisten sydämiin ja mieliin, niin ei täyty pyhällä hengellä, eikä kukaan kaipaa pyhän hengen täyteyttä. Tai jos ei puhuta uudesti syntymisestä, niin kuulijat ei tajua ollenkaan, että mitä tässä pitäisi tehdä, mistä on kysymys. Minkä takia ne aina kokoontuu? Mistä ne puhuu siellä? Ne pitäisi niitä siemeniä kylvää. Ja tämä parantumisen alue on semmoinen, joka tietenkin avaisi sitten evankeliumin julistamiselle isot kuulijakunnat. Parantuminen on vain tätä ajallista elämää varten. En mä löydä tältä ajatusta siitä, että kun on tahoja, jotka siirtää sen kokonaan taivaaseen, että siellä sitten me ollaan terveinä. No mitä me täällä sitten luetaan tätä lupauksia, jos ei täällä parannut, että se on kaikki taivaassa. Jokaista sairasta lohdutetaan, että sit sä oot taivaassa kerran terveenä. Mä oon tää kuullut, kun ne niin kuin kiertää tämän kysymyksen. Ja kun meidän pitäisi sitä miettiä, että miten me saatais apu heille kaiken avun lähteestä. Täällä Markuksen, Lukkaan evankeliumin 7. luku, niin luetaanpa siitä. Siitä tällaiset sanat, jotka nyt jokaista Raamatun lukijaa, kun ne tähän, vaikkapa tähän kohtaan ja muutaman muunkin Raamatun kohtaan tulee, niin voipi vähän ihmetellä, että mistä se usko tuli. Eräällä sodan päämiehellä oli palvelija, joka sairasteli kuolemaisillaan ja jota hän piti suuressa arvossa. Ja kuultuaan Jeesuksesta. On se alviivattava sana sitten. Ja mitä hän teki, kun hän kuuli? Siinä on vielä sitten tiehaara. Kun sä kuulet, heitetkö sen selän taakse vai syötkö sen sanat? Kuultua Jeesuksesta hän lähetti juutalaisia vanhempia hänen tykönsä ja pyysi, että hän tulisi parantamaan hänen palvelijansa. Ja niin sitten sanotaan, ja kesä 6, kun Jeesus sitten lähti heidän kansansa, mutta ei ollut enää kaukana talosta, lähetti sadan päämies ystäviensä sanomaan hänelle, Herra, älä vaivaa itseäsi,
Sillä en minä ole sen arvoinen, että tulisit minun kattoni alle. Sen tähden en katsonutkaan itseäni arvolliseksi tulemaan sinun luokse, vaan sano sana, niin minun palvelijani paranee. Niin tämä, mitä hän odotti? Ei hän tarvinnut edes nähdä Jeesusta. Hän odotti, että jos Jeesus lähettää hänelle sanan, tai sille palvelijalle, joka siellä sairasti, sanoi sanan. Ja sitten hän heti, tämä hämmästyttää, niin minun palvelijani paranee. Ei sanota, että mä toivon, että hän paranee. Tai on suuri mahdollisuus, että hän paranee. Tai jotain tämmöistä vähän epäuskon sekoitusta. Vaan hän oli varmuus, niin minun palvelijani paranee. Ja sitten hän vetoaa tuohon sotilastaustaansa, että siellä sotaväessä, siellä kun sanotaan sana ylemmältä taholta alemmalle, ne lähtee heti ilman mitään mutinoita täyttämään sen. Se sana velvoittaa heitä. Ja tämä tiesi tämä sadanpäämies, että kun hän sanoo, niin sotamiehet lähtee. Ja kun Jeesus, joka on taivaasta, sanoo sanan, niin sairaudella ei ole mitään mahdollisuutta. Sen on toteltava. Ja niin sitten sanoo, tämä kuultua Jeesus ihmetteli häntä, kääntyi ja sanoi kansalle, joka häntä seurasi, minä sanon teille, en ole Israelissakaan löytänyt näin suurta uskoa. Jumala kunnioittaa uskoa, ilmeni sitä missä tahansa, vaikka se olisi pakanen niin kuin siihen aikaan, kun Jeesus tuli ensin juutalaisia varten. Mistä tämä pakana kapteeni oli saanut tällaisen uskon? Ja hän hämmästyi. Moni hämmästyttänyt, no epäuskollaan hämmästytti Jeesusta, mutta uskollaan ei moni kyennyt hämmästyttämään Herraa. Ja vielä Markuksen evankeliumi 5. luku. Nimittäin eihän ei ole muita Jeesuksia kuin Raamatun Jeesus ja Jumalan rakkauden Jeesus ja Jumalan lähettämä Jeesus. Ei ole mitään muita Jeesuksia, ei ole. Raamatun Jeesus on tällainen, kun me luemme hänestä. Täällä Markuksen evankeliumin 5. luku ja jakeessa 25-30. Ja siellä oli nainen, joka oli sairastanut verenjuoksua 12 vuotta. Paljon kärsinyt monen lääkärin käsissä ja kuluttanut kaiken omaisuutensa saamatta mitään apua, pikemminkin käyden huonommaksi. Tämä oli kuullut Jeesuksesta. Taas tämä sama. No mitä tämä nainen oli tehnyt sille kuulemalleen ilmoitukselle? Eli tässä sanotaan, että hän oli nähnyt häntä, mutta kuullut. Ja tuli kansan joukossa takapäin ja koski hänen vaippaansa, sillä hän sanoi, ja jos toisessa kohtaa hän sanoi itsekseen, siis mielessään. Kunhan vain saan koskettaa edessä ne vaatteitaan, niin tulen terveeksi. Mä aina hämmästyttää tämä varmuus. Ei mitään semmoista häälymistä ja semmoista pientä toivon kipinä. Mulla on pieni kipinä, kun mahdollisuus parantua, kun mä kosketan häntä. Vaan varmuus. Synnyttääkö Jumalan sana varmuutta vai epävarmuutta? Ja onko Jumalan sanassa yhä sama voima, kun oli silloin, kun hän oli täällä maan päällä? No ei meillä siellä kuin yksi vastaus. Se Jumalan sana siihenkin asiaan vastaa. Jumalan sanassa on sama voima, sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja Jumalan sana pysyy iankaikkisesti vahvana taivaassa, sanotaan vaikkapa psalmien kirjassa. Tämä Jeesuksesta kuuleminen, eikö meidänkin tehtävänä ole saarnata, puhua, opettaa, rukoilla niin kuin se Jeesus täällä Raamatussa on toiminut ja opettaa heitä. Niin, että syntyisi uskoa. Joka on siis jumalallinen ihme, kun ihmissydämessä syntyy uskon henki. Mutta sen siementä on Jumalan sana, koska siinä ainoastaan elämä. Jumalan sana on voima, siellä sanotaan, että se on niin kuin kaksiteräinen miekka. Se on voima, siinä on elämä ja voima Jumalan sanassa erotuksena kaikesta, mitä ihminen puhuu.
Ja se Jumalan sana on Jumalan suusta lähtenyt, niin kuin Jeesus sanoi. Niin siinä on jumalallinen voima. Ja kun me näitä asioita luemme, saarnaamme, puhumme, kätkemme sitä sydämiimme, niin se aivan siemenen lailla se alkaa usko vahvistumaan. Jumalan sana on tätä uskon siementä. Ja luen vielä tuon lopuksi tuohon apostolien teoista. Sitten kun tuli Pyhän Hengen aikakausi, Jeesus oli pois täältä maan päältä, niin täällä apostolien teossa sanotaan 4. luku, apostolien tekoja. Me voimme ajatella, että tietysti kun Jeesus oli täällä maan päällä, niin asiat oli sillä tavalla. Mutta hän lupasi, että ei hän jätä uskoviensa orvoiksi. Ja täällä jakeet 29 ja 30 oli tullut vastustusta ylipappien ja uskonnollisen maailman taholta, kovaa vastustusta. Apostolit rukoilevat, jakeessa 29. Ja nyt Herra, katso heidän uhkauksiansa ja anna palvelijasi kaikella rohkeudella puhua sinun sanasi. Ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Hekin rukoilivat tätä oikein sydämensä pohjasta, että sairaat parantuisivat. He siis ajattelivat sairaita. Se on niin kuin sääli sydämessä. Et se ei ole pelkästään, että meidän sitten nimi jossakin lehden sivulla loistaa, että siellä parantuu. Vaan että siellä meidän sydämessä on sääli sairaita kohtaan. Ja Jumalan pojalla olisi, kenellä oli sääli sairaita kohtaan. Ja kaikkia muitakin, jotka oli sielunvihollisen murjumia. Ja sanotaan, kun he olivat rukoilleet, vapisi se paikka, jossa he olivat koolla. He tulivat kaikki Pyhällä Hengellä täytetyksi ja puhuivat Jumalan sanaa rohkeasti. Näin siis apostolien päivinä, ja vielä 5. luvussa apostolien tekoja, jakeessa 15 sanotaan näin, tai jakeessa 14. Ja yhä enemmän karttui niitä, jotka uskoivat Herraan, sekä miehiä että naisia, suuret joukot. Kannettiinpa sairaita kaduillekin. Mitä se todistaa uskovista, sen aikaisista uskovista ja heidän suhteestaan sairaisiin? Kun niitä kannettiin, jostakin ne hakivat niitä. Ne tiesivät, missä sairaat ovat. Ei he mennyt vaan katsomaan Pietaria ja iloitsemaan suuresti, vaan he ajatteli sairaita. Ja sanottiin, että kannettiinpa sairaita kaduillekin. Varmaan muuallekin. Ja pantiin paareille, vuoteille ja paareille, että Pietarin kulkiessa edes hänen varjonsa sattuisi johonkuun heistä. Myöskin kaupungeista Jerusalemin ympäriltä tuli paljon kansaa. Ja huomaat taas, mitä he tekivät. He toivat sairaita. Eikö se olisi helpompi kulkea, kun ei niitä tarvitse kantaa paareilla ja vuoteilla. Sehän on raskasta hommaa. Siis kaupungeista, siis niitä on useita kaupunkeja Jerusalemin ympärillä, tuli paljon kansaa, sairaita ja saastaisten henkiä vaivaamiin, ja ne kaikki tulivat parannetuiksi. Se on ihme. Ja jos silloin Kolkatan työstä lähti tällainen voima Jeesuksen kuolemasta ristillä, sehän on nimittäin kaikkien siunausten peruskallio, Kolkatan työ. Uudesti syntymisen, Pyhän Hengen täyteyden, sairaiden parantumisen ja kaikkien lukemattomien muiden siunausten perustus ja pohja on yksi Jeesuksen kuolemassa. Hän raivaa tie Jumalan luokse, raivaa kaikki synnit pois niin, että Jumalan siunausten valtava vuo oikein aukeaa ja vuotaa tähän synnin maailmaan. Ja niin kuin me nähdään, että mitä se Kolkatan virta sai aikaan, kun niin kuin tässäkin, että mitkä valtavat joukot ihmisiä pelastuu, parantuu, pahojen henkien vallassa olevat vapautumat. Sen jälkeen ei tarvitsisi todistella, että tämä kristinusko on uskonto muiden joukossa.
kaupunki jakautuisi kahtia suomeksi sanottuna, jos tätä tapahtuu. Siinä ei ole mitään keskustelua aiheesta. Toiset ryntäisi paikalle ja haluaisi päästä tähän samaan lähteeseen. Ja toiset vihastuu, niin kuin tässä sitten sanotaan, silloin nousi ylipäinen pappi. Ja kaikki, jotka olivat heidän puolellaan ja järjestivät esirukouksia heidän puolestaan. Ei vaan vihansivat heitä. Ja koittivat vastustaa ja heittää vankilaa heidät. Niin, että Jumala saisi armossaan oman nimensä kunniaksi sitten suuren säälinsä tähden niin avata tämmöistä uskon henkeä. Ja vielä muistutan siitä, että eikö se ole ihan erikseen vielä sairaiden parantamisen armolahjakin. Ei ainoastaan, että Jumalan sanaa väkevästi siitä totuudesta julistetaan, vaan on sitten vielä erikseen voimakas muoto parantamisesta on armolahja, jossa yksi veli sanoi, että se on semmoinen lahja, että siinä ei tarvitse rukoilla, sitten suoraan vaan parannetaan. Niin, Jumalan sana siemenessä on tällainen voima, siinä on Jumalan elämä. Ja nyt se on ristin työn kautta tullut meidän osaksemme. Ja Jumala tahtoo, että se siemen tulee sellaisena saarnatuksi ja se voima tulee julki, kun se vastaanotetaan. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta täytyy myös vastaanottaa se, mitä kuulee. Että pelkästään kuuleminen, jos se menee ohi korvien. Mutta tämmöisiä ajatuksia siemenestä, ja sinä voit lukea sitten tätä pohdiskella ja mennä tutkimaan tätä maa, kun istuttelet jotain. Että. Niin sen lopuksi vielä sanon, että kun puutarhuri istuttaa jonkun, jos minä nyt menisin jonkun istuttamaan, minä en muista, onko mä koskaan istuttanut yhtään mitään, mutta nyt tämän opetuksen jälkeen, oikein kokeilemalla, että montako päivää menee, kun tulee ensimmäinen vihreä, pienen pieni lehti. Sitten mä huutasin, että katsokaa, ylösnousemus on tapahtunut. Se kuoli, se siemen, ja tuossa on ensitodiste, että siinä oli uusi elämä siinä siemenessä. Ja yhdestä siemenestä, mulla ei tässä nyt ole appelsiinisiementä, mutta voisin kysyä, että appelsiinissa, että montako siementä siellä on, ja nykytietämyksen mukaan mä vastasin, että 6-10 taitaa olla jossakin sieltä väliltä. Sitten ottaisi yhden siemenen ja kysyisi, että montako appelsiinia tässä yhdessä siemenessä on. No siihen ei kukaan tässä huoneessa pysty vastaan. Siellä voi olla tuhansia. Jeesuksen kuolema, kun se siemen kuoli, siinä on valtava hedelmä koko tämän armotalouskauden ajan. Miljoonat ihmiset ovat omistaneet uuden iäisen elämän hänen kuolemansa tähden. Aamen. Kiitos. Me rukoillaan vielä tässä. Onko mitään aiheita? Tätä Pyhän Hengen täyteyttä muuten, jos joku ei ole täyttynyt niin, ja tietää aiheesta, niin jotta nämä asiat, mistä me puhutaan ja yleensä Jumalan sanaa, niin olisi syytä kyllä rukoilla ja sitten mennä vähän eteenkinpäin sinne asiassa. Uskoa, mitä Jumalan sana siitä sanoo. Kunnia. Ja sitten sen jälkeen pyytää, että joku laskee käden päälle ja sanoo, että mä haluan täyttyä Pyhällä Hengellä sillä tavalla, kun se on kirjoituksissa. Sitä ei voi korvata millään, vaikka olisi kuinka hiottu järki ja oppi ja ymmärrys. Pyhän Hengen valoa ei voi korvata. Ja se kirkastaa Kolkatan työtä. Taivaallinen Isä, kiitos tästä pienestä armohetkestä, jonka olemme saaneet olla sinun sanasi äärellä. Herra, sinä olet kuullut, mitä me kaipaamme, että me näkisimme ylösnousemusvoiman ihmeitä, todistuksia siitä, että kuolema on iäksi kukistettu, ja että sinä olet hankkinut meille uuden iankaikkisen elämän. Ja että sairaidenkin parantuminen ja kärsimykset, sinä ajattelit, Herra, heitä ja kannoit heidän sairautensa. Ja kun me apostolien teoista luimme, siellä millainen valtava virta kävikään Kolkatan työstä ja sairaat parantuvat. Herra, että mekin näkisimme sitä kotimaassamme ja täällä aurinkorannikollakin, Herra. Auta meitä, että Jumalan sana saa sijaa, tilaa meidän sydämissä, työntää epäilyksiä kaikkia muuta häälymistä sivuun ja synnyttää tuota kallisarvoista uskoa, joka sinua miellyttää, Herra Jeesus.
siunaa jokainen kuulija ja meidät kaikki Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.